Tervehdys kaikille. Minä olen Rovaniemen kaupungin kansalaisopiston sivutoiminen tuntiopettaja Jari Kokko ja kerron teille lyhyesti syksyllä tulossa olevasta Google Drive-kurssista. Google Driveen pääsee esimerkiksi menemällä internettiin ja kirjoittamalla Googlen hakukenttään sanat Google ja Drive. Täältä löydämme sitten Google Driveen vievän linkin. Klikkaamme sitä. Google Drive on pilvipalvelu. Se mahdollistaa tiedostojen käytön ajasta, paikasta ja laitteistoista riippumatta. Sinulla ei siis tarvitse enää pitää mukanasi USB-muistitikkuja, joissa tiedostosi ovat, vaan tiedostot on tallennettu pilveen. Ja tämä pilvi on kaikkialla, missä internetyhteyskin on. Google Drive vaatii kirjautumisen. Ellei sinulla ole Google-tiliä, sinun pitää luoda sellainen ennen kuin sinä pystyt kirjautumaan Google Drive. Kun minä klikkaan kirjaudu, olen jo kirjautuneena ja minulle aukeaa suoraan oma Google Drive-tilini. Uudella käyttäjällä keskialue ja oikeanpuolimainen alue sivusta on tyhjä, koska uudella käyttäjällä ei vielä ole olemassa dokumentteja. Uusia dokumentteja voi luoda klikkaamalla vasemmalta puolelta sivua uusi, ja jonka jälkeen valitaan, minkä tyyppinen dokumentti halutaan luoda. Google Docs on yhtä kuin tekstinkäsittelyohjelma. Google Sheetsistä voit luoda taulukkoja. Ja Google Slides, siitä voit luoda sitten esitysgrafiikkaa. Voit myös ladata Google Driveen omia tiedostojasi tiedoston latauslinkin kautta. Luodaan nyt uusi tekstidokumentti klikkaamalla Google Docs. Tekstidokumentti luodaan hyvin samantapaisella työkaluilla kuin mitä on totuttu käyttämään esimerkiksi Microsoftin ohjelmissa ja vapaassa LibreOffice-ohjelmassa. Meillä on käytössä hyvin samantapaiset työkalut kuin mitä näissä perinteisissä tekstinkäsittelyohjelmissakin on. Ainoa, mikä meitä nyt erottaa näistä perinteisistä ohjelmista, on se, että tämä ohjelma on kokonaan internetissä pilvipalvelussa. Mitään tietoa ei tallenneta käyttäjän omalle tietokoneelle. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että voit esimerkiksi huoletta kirjautua Google-tunnuksillasi Google Driveen esimerkiksi kirjastosta ja muokata siellä jotain haluamaasi dokumenttia, jonka jälkeen kirjaudut ulos ja tämä dokumentti on sitten päivittyneenä siellä internetin pilvessä ja voit jatkaa työskentelemistä esimerkiksi kotona ilman, että sinun tarvitsee siirtää tiedostoa muistitikulla paikasta A paikkaan B. Kun kirjoitan tekstidokumenttia, niin dokumentti tallentuu automaattisesti. Täällä ylhäällä lukee kaikki muutokset tallennettu Drive. Jatkan kirjoittamista. Ylhäällä lukee tallennetaan ja jälleen kaikki muutokset on tallennettu. Eli voit sulkea selaimen missä vaiheessa tahansa. Kaikki muutokset ovat tallentuneena. Niitä ei tarvitse erikseen tallentaa perinteisesti tiedosto-tallenna kautta. Täällä ei edes ole vaihtoehtoa tallenna. Hienointa tässä palvelussa on mielestäni se, että tekstin dokumentin tuottamiseen voi yhtä aikaa osallistua useita eri henkilöitä. Tämä tapahtuu klikkaamalla oikeassa yläkulmassa olevaa Ja-painiketta, jonka jälkeen tiedosto nimetään. Annetaan nyt olla nimetön asiakirja tällä kertaa tallenna. Sähköpostiosoitteiden avulla voidaan jakaa tämä tiedosto ja
Sitten kun laitetaan tähän vaikka kaverin sähköposti ja annetaan kaverille oikeus muokata, kommentoida tai katsella ja lähetetään kutsu kaverin sähköpostiin. Sen jälkeen te voitte yhdessä kaverin kanssa ajasta ja paikasta riippumatta käsitellä tätä samaa dokumenttia siellä internetissä. Tekstidokumentin tavoin voidaan luoda myös taulukkoja ja esitysgrafiikkaa. Myös taulukoita voidaan muokata yhtä aikaa. Käyttäjien määrää ei ole suoranaisesti rajattu, vaan käyttäjiä, jotka muokkaavat yhtä ja samaa dokumenttia, voi olla yhtä aikaa useita eri puolilla maailmaa. Dokumentit tallentuvat omaan driveen kansioittain ja dokumenttityypeittäin. Täältä oikealta reunalta ruudukkonäkymää klikkaamalla voidaan vaihtaa näkymää haluamakseen. Nyt kuvakkeet ovat vähän suurempia ja näyttävät esikatseluversion tästä tiedoston sisällöstä. Klikkaamalla uudestaan päässään jälleen luettelonäkymään. Ja täällä on nämä luodut esimerkkiasiakirjatkin. Lisää Google Drivesta tulee sitten syksyn kurssilla. Ei muuta kuin tervetuloa vain sinne ja oikein mukavaa ja lämmintä kesää ja nähdään sitten syksyllä.